No niin, päivää. Anteeksi, oli sekunti hiljasta. Täällä meikäläisellä oli mikki mutella, mutta joo, hyvä ilta. Se on klapa täällä jälleen. Ja niin kuin vähän näette, kuvalaki taas johtui siitä, kun otin tuo optimointipaskan pois päältä, koska jotenkään ei ladannu sitä. Mä en tiedä, mikä sille tuli. Mä painoin, että continue, niin se lataas tuohon ruudukkoon. Se sitten jäi se loadinkin siihen, että se ei antanu mun pelata. Mun piti ottaa se nyt pois päältä. Olisiko se tullut uusi versio siihen, että sen takia ei toimi, pitää katsoa tämän videon jälkeen, että mitä se on tapahtunut, mutta nyt tosissaan lähdetään tänään muuttohommiin. Viime jaksossa, jos ette ole katsonut, niin kannattaa katsoa, se tapahtui semmoinen homma, että meidät häädettiin, että mentävä takaisin vanhalle kämpälle. Meidän pitää viikko siinä odottaa, että voi takaisin muuttaa sinne. Nyt ei ole muuta vaihtoehtoa, niin on pakko mennä sinne. Ja tietenkin tällä romulla pitää nyt mennä, niin matka kestää 25 vuotta ja ennen kotipihaan tämä leikkaisi vielä tämä auto kiinni. No niin. Terve vaan kaikille. Se on klapa täällä jälleen jo. Täällä se meikäläinen muuttaa jo. Tuolla on pahvilaatikko ja nyt vanhalle kämpälle Mars vaan. Ei voi muuta vaihtoehtoja nyt mennä takaisin. Jos et ole viimeksi on kahtunut, nyt kannattaa viimeistään laittaa pausilla ja kahtu, niin tiedätte mitä on tapahtunut tässä. Ja niinku en muuta huvin vuoksi, nyt on vaan pakko muuttaa, koska tiedätte tilanteen mikä on, niin nyt on muutettava. Ja sit tuo optimointimodiini, niin otin sen pois päältä nyt tähän, koska ei ilman sitä peli auen. Jos oli paljon, niin ei apunut peli ollenkaan, en mä tiedä mikä se tuli. Olisikohan se tullut siihen uusiin versioon, avata sitä enää sitten ollenkaan, en tiedä, mutta voi olla vaan lakisempi video nyt tänään. Tuskin huomaatte mitään eroa ees. Joo, katsotaan, että milloin leikkaa sitä auto kiinni. Tänne myös nähdään, onko hiasi tullut sinne kotiin. Huomaa, että laittoi kommentti, että niitä osia pitäisi olla kiinni. Yksi oli kuskin penkki, mikä pitäisi olla kiinni. Niin se triggeröi sen nopeammin ainakin. Mullahan ei se kuskin penkkiä vielä autossa ole kiinni. Joku niinku, että Rail Army oli kiinni, mitä se oli kiinni, sitten joku, oliko se blokki, vai mikä se oli? Niin pitikö se olla moottori mukaan autossa kiinni vai? No, veikkaan, että noiden juttujen perusteella hiasa ei ole vieläkään tullut. Ja mulla on hirmu jono, mä kuulen, onko sitä jannoa tänne kohta. Ei, siinähän on kiva muuttaa. Silleen tässä on vaihtelua, mutta nythän niin kuin minä asun virallisesti kylällä. Tämä on vaan pakko rako tänne muuttaa. Saakin niinku vuokraajia ja otan mua sen asumaan ainakaan viikkoa. On ne kyllä jännä juttu, kun äijä tulee vankilasta, niin on sitä kämppäkieltä lähtenyt. Joo, nyt tällä ajapisellä niin ei varmasti kyllä tämä auto tonne kestä. Tiiä jo ulkoa, että se viimeistään siihen junalaitteen kohdalle hyyttyy siihen kotitielle. Eli mä tuohon mummoloksi jää sitten kahville veikkaava, että se ei sitten aikaa kyllä kotona enää oo. Niin kuin se ei olekaan, se on jo tähän aikaan ollut nukkumassa. Pari tuntia jo. Harmi homma, mutta hyvä homma se, että meillä on kotona sauna. Saunat ja kaikki on se, mutta sillä ei ole kyllä ruokkaa, vitsi. Mä unohdin ottaa ruuvat mukkaansa kaupalta, voi ihan. Lähin liian oppista ja jammani unohtu käydä kaupassa, mutta kotona ehkä on jotain sinne jäänyt. Tulee muuten kuiva viikko olla sillä niinku vesilinjalla. Pelkkää vettä ja sitten tuuri käy, niin hapankorppu on sijännyt sinne kuivakaappi, ottaa jauhoja. Nyt pitäisi muuten käydä tulla hiekkamontullakki kyllä hakemassa GT-osaat sieltä. Mä haluan kuitenkin omasta tässä jakaa hyvän tuulatun tähän saveen, niin mennäänpä nyt täältä hakemaan ne GT-osaat. Täällä vissi on se niinku, oliko se nyt niinku kirsukumittari ja tuo, oliko täällä GT-maski myös. En ihan tarkalleen muista kyllä. Mutta niin, jotta täällä oli sitä luokkaa. Onko mä niinku ihan oikeassa suunnassa ees? Oo, se on täällä nurkassa, joo. Elä hyydy! Mun pitäis melkein tähän jo auto sammuttaa, et se ei vaan niinku leikkaa kiinni. Noi. Nyt tässä on mahdollisimman hittaisi tehdä tämä homma. Tälleen madellaan tänne, niin tuo auto kerkii viilentyä. Hei. Ei se ollutkaan mitään, joo.
Jos täällä pitäisi olla GT-osi ja tuollahan ne on maski ja mittari, mistä mä arvasin tämän. Tämä kuitenkin tämä maski kyllä ei kovin nätin näköinen, ei se on hienompi se vakiomaski. Tässä on vaan tuo GT-logo, mikä se nyt kiinnostaa, ei niinku mikään muu. Tuo väri on jotenkin tommonen vähän huono. Sinne vaan. Tällä tässä kustakin on vaikka janoa, mutta eipä ollut kustakkaan enää. Äijä on ihan kuivunut jo. Tämä mittari on vähän turha ehkä joo, mutta voi nyt tämänkin laittaa, kun tämä se pihalle vie sitten pyörimään. Mikäs siinä? Ja nyt ajetaan tuossa suoraan ojottaa, niin säästetään matkassa. Joo, hyvin pystyt saakumaan. Hyvä. Ei, ei. Täällä on kyllä hyvä kuoppa kyllä. No kyllä se jaksaa, on niin hyvä auto. Kiitos, kiitos Ruska, sä oot ihan. Meikä lemppari auto tämä Ruska nykyään. Onko tää tuo auto tuolla? Ei ollut kuopassa, okei. Okay. Joo, lauantai iltapelissä ja oikeesti tilanne on se, että päästään saunaan kohta. Ja kun muut on jo olla hoidettu, niin varmaan sitten puhelin alkaa soimaan kunnolla. Ei, juna meni just nyt. Mä oon tuossa muuten oikeastaan junaraitteen yli. Se on kyllä aika riski, jos se nyt leippoo siihen junaraiteelle tämä auto. Sitä ei millään siirrytä pois. No, otetaan riski. Ja tuossa huomenna aamuna mummo soittais mulle varmaan kirkkohommista. Jos mä nyt tänään sen mummon vien kirkkoon, se on se päättevoite tänään vie. Ja mä samalla haistaa ruokaa kaupalta. Koska veikkaa, että kotona ei ollut mitään ruokaa oikeastaan, kun makkarapaketti saattoi jäädä sen yksittäinen. Tällä vaan mennä takaisin tuonne kylälle ja sitten takaisin kotiin, niin on se kyllä aika riskiperhana. Mikä tuolla savuuttaa? Onko se Turo mennyt tuolla? Ei kai täällä ole mitään. Mitä mä otan ihan harhoja? Vai onko se joku roska tossa, tämmönen lääskä tossa niinku tulilasissa, näyttää sulla niinku savua tuolla päin. Joo, tälleen mitä 50, mutta joo. Palataan se kotona sitten, mä ajan sinne nyt tässä rauhassa. Tähän tuli muuten mieleen, että tuossa nyt mittari toimii. Näettekö tuolla tuon? Mä luulen, että se Rusko Fixerin modi rikko tuon, mutta näköjään ja Optimot modi rikko tuon mittari, se ei toimi sen kanssa, kun se ei oo niinku päällä. Ja jaa. Nyt tässä nähdään, että lämpö on 90 astetta. Aika lailla kohta keittää auto. Tässä ei uskalla painaa kaasua yhtään. Mutta nyt tavallaan ihan hyvä, että tuo tuli tuohon. Niin sitten tuonne kauppareissulle, että kun huomenna kyllä sunnuntai, sitten kun mä menen, niin en mä saa kaupasta yhtään mitään. Tuli muuten se mieleen. Meidän mummon. Niistä mä oon kylällä yksi. Tietenkin voi katsoa, onko se kämppä tullut takaisin mulle. Mutta ei saa sitten muuta oo kyllä. Tälläkään varmaan kämpässä ei ole sähköä, mutta mitään sähköllä mies tekee, ei yhtään mitään. En varmasti maksa niitä kyllä. Okei, täällä on ihan niinku ihan kuollutta. Ihan autiotalokset vaan näköjään muuttunut. Viikon pois, en täällä ole mitään jäljellä enää tällä paikasta. Mitäs tämä muutto hoidettiin? Jaa, se oli siinä. Nappia paino, se oli siinä, okei. On täällä sähkö, hyvä. Eli sähköt on, ruokkaa ei perhana kyllä ole yhtään. Voihan mua haettavaa sitä vanhalta kämpää jotenkin sitä ikkunalla pyrittää varastaa sitä jostain ruuat itselleni. Tällä ei oikeasti yhtään mitään. Ja paino on 55 kiloa, no niin, hieno. Äkkiä otetaan vettä, niin ei kuolla. Olisin tänne voinut lotonkin ottaa kyllä kamalaisella ottosella. Tämmösen kyllä tätä talloa on päässyt, kun se on lukossa edelleen. Onpa nyt mielenkiintoinen tilanne tässä tällä hetkellä. Mutta nyt ihan aikaksi kello on 8:30. Mä menen sekana sänkyyn, katsotaan nyt mitä tapahtuu. Jokke soittaa, nyt en lähde sitä viemään, oikeesti en pysty. Veisin kyllä, mutta on niin huono tilanne, että ei pysty viemään. Mä yritän tässä lähinnä huntata sitä mummon soittoa.
Se ei voi kyllä viehkö, mutta tää kylälle mennä muutenkin. Tosi en tiedä kyllä menneekö se mummo tohon autoon sitten kyllä ollenkaan. No ihan persee. Satsuma ainakin meni, mutta ruumisauto on sitten vähän eri asia kyllä. Kyllä sen pitäisi siihen istua kaiken mukaan. Meidän tämmöistä rööki tähän väliin kun huilattaa. Mutta onpa nyt tässä niinku aika monen seikkailu eestä. Sain hiasikin piti muuten kahtoa. Tässä ajetaan niinku jaksosta toiseen. Tää niinku mappia tyyli ympärillä ruumisautolla vaan. Pitäis ottaa niistä takia, kun saataisiin se auto oikeesti äkkiä alta pois. Oho. No niin, nyt pitäisi tulla aamu. Se soittaa just niinku kuuden aikaisen mummo aina. Eipä soittanut. Voihan perse. Miksi mummo ei soita mulle? Aha. Onko sitten mummo niinku tapettu vai mikä sillä on? No mitä mä nyt kahtoon, kun mä tullut puhelinlasku, että se sen takia ei toimi. Jos on tullut, mä voin maksaa se, jos on pieni summa, niin mä... voin vielä saa se soittamaan. Onpa jännä, että se onko se soita kyllä. Se vissi joka sunnuntai kuitenkin soittaa siitä. On siellä voi tulla traktorillakin tulla, kun täällä on tämä kärry ja sen puut ottaa, mutta... niin kuin tiedät, traktori jonka tollaa. Ei, ja täällä on mitään, joo. Tää mä nyt eteen. No, muut on ainakin nyt hoidettu. Täällä suuntaan sitten pari päivää. Ihan vaan punkattaa... ainakin tonne keskiviikkoon asti. On niinku... voi kesässä pari videota. Eli niinku ensi jakso on sitten eka video tästä kämpästä. Mä oon tällä tavalla, että mä yritän pukittaa tää niinku. Ei tapahdu mitään. Jos mä otan sä niinku pikkuuneet. Jos sitä aikaa on sitten muutettu, se soittaisi vaikka 8 aikaa tai 10 aikaa. Näyttää kyllä aika heikolle tämä. Tuli tänne tavallaan... siinä uskossa, että mummo soittaa, sitten ei soita mulle. Soita. No ei. Okei, vissiin mummo ei sitten soita, eli mä venin sinne kaloja. Niin kuin näette, niin en ole venyt kaloja mummolle. Se ei varmaan oikein soita ilman sitä. Mä veikkaisin. Se on niinku tavallaan myös looginen juttu. Nyt sitten on sunnuntai. Ehkä mä tällä sitten vietän yhden vuorokauden itse. Skippaa aikaa, että saa tänne maanantai. Koska jos mä lähden kylälle, niin niistä ei mitään hyötyä. Mä jäsen turhaa vaan. Mä laitan auto kiinni ja palauttaa asteen, kun mä oon nukkunut tässä maanantaihin. No okei, nyt tässä on skipattu aikaa. Ja tosiaan onko mä, että mulla on hirmu nälkä täällä. Mitä hitto mä nyt teen? Röökin puolta saa tuota hunkeria pois. Se oli jo punaisa tuossa illalla, niin mä varmasti kuolen tähän oikeesti. Tällä kämpällä oikeesti on yhtään ruokkaa jäänyt. Ei voi olla yhtään ruokaa. Miksi mä jätän niinku tänne kämpälle ikinä mitään varaa ruokaa? Onko täällä pöydän välissä jotain? Ei, entäs tuolla kaapin takana? Se on ainut toivota, että se mitä hengissä. Ja ei oo. No joo, hyvästi sitten. Mä kuolen tähän, en varmaan saa autoa enää kylässä ja se auto jää tänne perhanaa. Nyt oikeasti paha tilanne. Katiska on kotirannassa tuolla kylällä, ei sitä kanssa haukkeja äkkiä paistettua. Röökin poltto, se vie hunkeria, mutta se ei vie kyllä paljon sitä. Mulla on vaan 4 röökiä jäljellä tämän jälkeen, tai tämänkin 3. Okei, jos mä tän tämän tavarat hetkinen muuten. Mä tarvin kaikki nuo tavarat kyllä. En mä tiedä kyllä tänne niitä ainakaan. No, onpahan maanantai. Jotta jos se ehtii positiivista, niin on maanantai. Mutta sitten tässä muuten ei olekaan enää mitään positiivista kuin hommassa. Autossa on lämmöt valmiina 70. Ja vielä kuoppaankin, joo. Se oli sitten siinä. Jai jai jai. Ruskovikseri, throw error. No niin hieno. Hekki vielä tästä puuttu. Tämä nyt jää tähän sitten kiinni ihan varmasti. Ojaa niinku jatkuu tuohon puuhun asti. Joo, nyt on mutta satoinen tullut kätteen. Miten ne nyt on tullut?
Niin näistä tapasin ei ollut. Nyt ne on sitten joku laittanut yöllä mun kätteen, no jaa. Se on muuten mielenkiintoinen homma tuo, että ne tulee tuolle jälkeen vaikka sovittaa peliä. Tosi outtoa. Ne jäi sitten siihen, mulla ei oikeesti auto enää. Mä en saa ottaa mitenkään pois. Tie jo ulkoa, että se ei lähde mihinkään. Mitä kun tuo hunkeri on punaisella, mulla on tässä hirmu kiire. Tällä se voi lähteä tällä mankalla, mutta vaadittaa hyvää tuuri, se pomppaa tuonne. Nyt minä auto yhtään tässä kohtaa, kun se on tuossa kuopassa, se ei auto muutenkaan välttämättä mitään. Tuolta jos pomputtaa, niin häviää vaan tuonne sisälle. Oho! Tuosta voi ehkä kaasua painaa hyvällä tuurilla. Ei. Pääsi tippaa tosta pois. Heti vaan tuonne kuoppaan takaisin. Ei se jaksaa vettää vähän, mutta sitten se tulee se stoppi, se hyytyy tuohon puoliväliin. No pitäis saada joku tuonne toinen kuski, niin se voisi polkea kaasua, kun mä hypytän tässä ilmassa. Ei vaan onnistu. No, mä pitänyt tähän ottaa modi päälle ja nostaa tuo pois tuosta. Niin palataan taas viikon päästä. Nyt ei oikeastaan muuta vaihtoehtoa, varmaan kuulee matkalla muutenkin. No niin, lähti ihan sekä nostomodilla otti pois. Tuo oli siis oikeastaan pakko tehdä. Koska mulla on traktori kylällä, mä en taa mitenkään saa pois, niin ihan se, että mulla mielenterveys säilyy tähän saveen, niin se oli pakko nostaa. Nyt sitten takaisin kylälle. Onpa kyllä nyt oikeesti lämpömittari niin tosi niinku paljon tossa, kun mä näin, kun se liikahti varmaan 5 lämpöasta kerralla. Entä se nousu vaihtelee, miten se nousee, jos se kaasuttaa täysiä. Tällä kivaa kylälle, niin on aika tuskasta mennä ees taas kyllä. Vissiin nousee kuin tuo mittari samalla tavalla. Tuo on varmaan aika vaikea välttää, se kuumenis. Ei kuumenis. Tää voi hidastaa jotenkin ajamalla vähän hiljempaa. Joo, niinku tiedätte, niin mä kuitenkin tähän kyllä kuolen matkalla. Tuo hunkeri on niin pahasta tällaisen nyt, että jos mä tää röökiään saa poltettua tiettyyn pisteeseen, niin mä en jää niinku kuollut käytännössä kuolle kesken ajoa. Päästäpä sen näkemään kohta. Ja toisaalta ei voi painaa kaasua, kun tuo auto keittää, se on sitten viimeistä, jos se keittää, se on sitten keekee siinä kohtaa. Pallekki on niinku punaisella vaikka röökiä vettä, niin se ei nyt niinku mitenkään nollannut tuo. Ei mene edes niinku valkoselle. Aikalla lämmöntä 90 astetta ihan just, voi ihan persee. Pakko oikeastaan täältä kautta, iso otetaan turhaan, se on niin kova vauhti. Aina ajaa niin kovasti kuitenkin sitten siinä vahinkossa, niin tällä pikkutella niin varmaan helpompi mennä. Polta nyt sitä röökiä, kiitos. 90 asetta kohta, ai. On tosi kriittinen vaihe, menekö saattaa sit se lentää ne nesteet niinku tohon näytölle. Tai no mikä tuulilasi ja se näyttö kyllä on, joo. Mä ihan sekaisin muutenkin itse tällä hetkellä. Ei nyt tiedä mikä päässä niinku on vialla. Ysiikö tää ihan just on kiinni siinä. Voitte laittaa tuonne kommentti, jos ei ottaa ripklapaa. Se on niinku tässä kuoleman ihan varmasti käsillä. Tuolla viikateemissä on ihan niinku takakontissa kiinni. Ei tässä niinku selvitäänko ihmeellä, mulla ei röökiäkään enää. Autossa ei oo yhtään ruokaa jäljellä. Mansikka mä olen sillä ei voi syödä mansikoita, se on tyhmästi. Miksi ei voi pelissä syödä mansikoita? No ihan just keittää koneen. Minä kohtaan samaisten lyvä itsensä henki nyrkillä vaikka pois. Ai jääkö se nousee? Voitko nyt vähän laskee?
Nyt niinku moottori, sä tykkäät, mä tiedän, sä tykkäät moottorinaisista, mietipä nytte. Ihanaa niin bikineissä ja koki kuuma homma, kyllä. No nyt voisit miettiä ottaa karvasta niinku 90 mummoa, niin alkaa kylmätä tuo kone sullakin, eikö niin? Mietin semmonen oikein karvainen mummo. Hymyilee, niin ei oo hampaita suussa ja... Mitä on kurttu niinku kilpikonna, mietipä sitä. Etkö vois vähän niinku viiletä? Viilene nyt, please, tämän kerran. Että et voi olla niin kiimainen aina. Laita vaikka jäitä hattuun sinne. Niinku jäitä lohkoon laita. Eikö niin, että Teemun kaapolle mennään yhdessä ja sitten... Katsotaan vaikka... Aikuis niinku semmoista lehteä sitten kuvastossa, että Teemun kaapolta semmonen yksi lehti. Äijä, kun ei auta puhekkaan. On se niinku härski tämä moottori. Joo, ihan tuurista kiinni pääsenkö mä siihen oikeesti kylälle. Oma veikkausta siihen... Katopakan risteykseen siihen, kun pitää ruveta kiihyttämään pysäkikolla sinne, siihen hyytyy viimeistään. Joo, nyt taisi hyytyä jo. Ei vastaa kaasuauto. Joo, voi ihan... Siihen se auto sitten keitti. Ei kestänyt pikkupoika. Säkit oli liian painavat kannettavaksi. Ja reaktori tietenkin sitten kyleellämmä, sitä kanssa saa otettua, niinku pelastettua sitten tätä autoa sille. Se jäi siihen. Ai, nyt mä kuulen nälkkää sitten. Turo olisi tovo joo, mutta se menee väärään suuntaan, se ei mene tästä kaupalle, niin... Ei oo enää mitään tehtävissä, mä nyt oon niinku kuollut mies. Hyvin yritin, muuta on sain tehty, sitten se jäi tähän. Onks mennyt kiva, jos olisi jotain ruokaa, vaikka pikkukivi olisi mausta jollain. Ei oo maustetakaan mukaan. Mä vaan niinku tässä tyyliin maata ottaa aurinko viimeisen kerran, kun mä oon vielä elossa. Nyt kun tässä miettii vielä, niin ei tässä oikeesti mitään keinoa enää oo. Tosiaan Turo menee toiseen suuntaan kaupalle. Vaikka nyt pääsisinkin sen kyyttiin tuonne vain, niin mä ei kestä äijä sinne asti, se matkalla kestää niin kauan. Juoksemalla lähen, ei riitä, se kuolee heti se äijä. Voi vaan, että tämä auto lähtee tästä niinku liikkeelle, toivo sitä. Hei, täällä on kauppakassi, hei! Ei, mut ei, tuo vaan pahentaa sitä. Täällä on sitä, niin, täällä on sitä mehua pelkästään, en avaisi muita. Tuo niinku pahentaa hunkeria tosi paljon. Joo. Katsotaanpa lähteekö käyntiin. Vielä... Tässä on toivoa vähän. Ei niin vielä niinku heitä hanskoja tiskiä, vaikka siltä nyt tuntuu kaikkien mielestä. Ei. Elää tee tätä nyt. Ei se lähde käyntiin enää. Joo. Tämän asuntarin oli tässä. Nyt tässä kohtaa viimeistä kannattaa sanoa jo ääneen minun... Tuhannetta kertoo, että se hiaa, se on pakko saada nyt. Haista paska! Muuten mä en voi kotoa liikkua yhtään mihinkään, ellei halua sitä varata 2 tuntia niin oikeassa elämässä aikaa näihin matkoihin. On ihan naurettavaa touhua. Nyt tässä voi vaan työntää tätä. Nyt on janoakin ihan täynnä. Kyllä sen täytyy mainita, että niin tämä taru nyt päättyy tähän. Ensi jaksoon pitäis saa sitten tuo... Se saatana... traktori toisin päin, kun mä saan kylälle, mä sitten mittaa kotiin. Minun pitää sitä hakea traktori. Tai kääntää se kyleelle, sillä ajat tänne ja hinata tämä varmaan se... Tuonne nykyiselle kämpälle. Nyt tässä voisi afkia ja odottaa sen ajan, että tuo on niinku kylmällinen, mutta mä ajattelin, että mä kuolin nälkään sitä. Ihan turhan kanssa. Vetään nirri pois. Tullaan tänne sitten ensi kerran takaisin. Antako tämä niinku tirstiä? Vaikka tämä hunkeri jopa tämä pois muuten. Hetkinen. Nyt en ole ihan varma, mutta... Eikö tuo niinku sokeriliemi aina just niinku janoa lisää eikä nälkkää? Mutta tuo molemmat punaisella, niin... Toinen tyhjänä, toinen täyttyy. Urine täyttyy myös. Se on ihan hyvä homma ehkä. Nyt se vetän tässä niinku
kustanaamariin pakko vettää. Se tavallaan voisi olla semmoinen kierteailis, eli tuo sokerijuoma jo tuo mulle jano, mutta se tuo mulle myös kusihädää. Ja se vei nälkää pois. Niin mä sitä juon on kuseet ja mulla nelopalkikit pitäisi tyhjentyä. On se mittaa logiikkaa, en tiedä, mutta... Minä yritän kerran, en halua luovuttaa saakeli oikeesti, elää tee tätä. Nyt se niinku... antanut aijan vahasen. Saatan päästä nyt siihen niinku... mansikkamaalle tällä vauhdilla. Äsken niinku hyyty, kun oli tuolla sodassa. Nyt taisi muuten kuolla. Miks mä ajoin puu? Mä jää tähän sitten kiinni. Joo, nyt viimeistään tässä kohtaa mä todetan, että taas ollaan kuseessa. On tämä sape kyllä ihan niinku... ihan niinku pilalla. Ei nyt pilalla, mutta... ollaan tosi epässä tilanteessa koko ajan. Lähti irti. Entäs sitten? Mutta sitten et liiku mihinkään. Miksi niinku ei liiku tuosta? Niin se ottaa tuo pohja tuolla, että perä ottaa kiinni perhana. Ei huvitais kyllä tähän aikaan autoon jättää. Oho, oho. Hetkinen, täällähän se liikkuu hyvin. Ole ilmassa nyt tässä työntää, niin pitäisi liikkua. Noniin, se on irti, se on irti. Jes, hyvä. Nyt on hunkari nollassa, näettekö? Se on lähtenyt pois. Hei, mä tain muuten selvitä tästä nytte. Hei, oikeesti. Nyt pojat, pitäkää peukkuja, mä selviin tästä vielä. Tästä nyt tuli elämä ja kuoleman taistelu. Selvittään tällä meillä kylällä, jos toi kusi meni tonne suuhun. Oikeesti, mä tästä selviin, mä oikeesti saatanan kova pelaaja sitten. Kesäauto on niinku meistari. Ainut jumala tässä pelissä. Tämä on tavallaan niinku hardcore summerkaarin pelailua. Meillä Mortalista niinku pahempi versio tähän lyöty, taas syytyy kone. Elää jää tähän, voi vittu! En sano Kirosanna, ei halua sanoa sitä nyt. Nyt te pitäis saada työnnettyä, otettua käkkäri samalla pois. Ei tästä kyllä seuraa yhtään mitään, otan nyt käkkärin pois. Liikkuuko se? No liikkuu se niinku millin kerrallaan tämä. En mä käsitä, miksi tämä auto on oikeesti näin huono. Tämä videon pituus on niinku 25 tuntia tällä menolla. Se valluu alas. Mä nyt heille voi luovuttaa, kun on taas semmonen tunne taas. Tässä niinku menee liian pitkää aikaa. Mä tää auto nyt tuo. Mitä mä nyt teen, niin en tii. Päivän sitten oota. Mä oon sekoa niinku joko ottaa. Mullakaan vaihtuu mielipide lennosta, mutta joo, palataan vielä yhden kerran, jos mä en kuole tähän. Joo, oh, voi ihan helveti. Miksi mä lähdin ajaamaan ja ajoin mehtään? Joo, nyt video päättyy tähän. Voitte kuvasta päätellä, mihin mä lensin. Teemon kapan risteyksessä kallio, niin sitä vaihtapäätisen mehtään ajoin täysin. En tiedä, mikä tuli nytte. Mutta tosiaan sinne otin 5 minuuttia ehkä afkiin ja sitten sain sen auton käyntiin, pääsin ajamaan. Tuohon kohta ja sitten jotenkin lähti autohalusta. Varmaan se leikkasi koneekin, että auto tapahtui. En tiedä mitä lie, mutta se meni tuonne mehtään. Se kääntyy vaan itse ja hajosi tuo auto. Nyt se on syvässä kuopassa se ruumisauto. Se saa melkeinpä nyt jäädä siinä loppuun sovain ajaksi. Nähdään vaan sitä kamat pois ja käännän traktoria. Mä pelän traktorilla niin kauan, että mä niinku saa sen hiaa se oikeesti. Ei kokin silleen vörtti tehdä.
laittakaa yläpeukku. Jakso oli kyllä minun osalta ihan ylä- ja alamäkkeen. Mieli vaihtuiko kalsarit tai sukat. Jos ei nyt tavalla näette mun tuon turhautumisen tuohon autoon. Heti kun se hyytyi, niin mulla menee heti motiin. Ja sitten kun se vähän näyttää, että se lähti, sitten mulla niinku into nousee. Tämä pääsen kylälle, mutta sitten taas hyytyy, niin mieliala laskee heti. Mutta joo. Kiitoksia, palauttaa. Se on hei hei. Hyvää yötä. Oh,